Hei Osiekin lapset ja aikuiset. Olen juuri palannut kotiin matkaltani Kroatiasta. Oli mukava tavata teitä kaikkia. Tunsin oloni hyvin kotoisaksi Osiekissa. Olen matkustanut maailman ympäri ja voin sanoa, että se on todella kaunis. Luonto, kaupungit, kylät, pohjoisnapa ja etelänapa. Kaiken olen nähnyt. Mutta kuten sanotaan, koti on paras paikka. Koti ei aina ole siellä, missä olet syntynyt. Koti on siellä, missä hymy tarttuu kasvoilta kasvoille. Lahjan antaminen on usein suurempi ilo kuin sen saaminen. Koti on paikka, missä jouluna vietämme yhdessä aikaa joulupöydän ääressä rakkaittemme kanssa. Kiitos Osiek. Nähdään ensi vuonna. Hyvää joulua.